YPissä tänään on YPin peli ja tänään on YPin peli tänään ja... Ja... Eilen hävis huomen, eilen hävi JYP, tänään JYPillä on vastattu. Viinis Heikki. Joo, jatketaan jo niin, tänään JYPin peli tänään ja... Nyt täytyy mulla JYPin kautta, tässä on itse tehty pokaali tästä tehty itse pokaali ja mä olen tänne ostanut pokaali, mä oon yhden oma yhden pokaimaan saanut, sit oon yhden mä ostanut täällä, sit oon mä oon saanut nämä pokaita, mutta tänään on JYP vastaa Kalpa, ja tänään JYPille käy hyvin, JYP voittaa tänään, Kalpa häviää tänään meille. Mutta mä uskon, että JYP on nyt neljäs siellä, ja joo, ihmettä ei mulla uudet kuulet tästä, tässä ei uudet kuulet tullut. Mä näin nähtiin näin. Niin uudet kuoret on. Mutta JYPillä on nyt peli tänään. Joilla meidän JYPillä käy tänään. Itseään pitää lähteä korjaa mönkiä. Ja mä poo. Niin mä opetan nyt peli tässä. Ennen JYPin peliä. Ja nyt mä ajattelin. Hei, mitä te muuta haluatte? Mä tiedän, kun joku niin on noin poliisin tuo merkki tossa. Täällä on JYPin maila, yksi maila ja luonnon maila, kaksi maila. Tää on yksi rikkinen, että tää on laitettu tähän, että oikein, kun tällä, näillä ei pelata enää. Se on nyt aamu koristeella. Se maila. Joo, että tällainen, no joo, kyllä JYP nyt on pelaa, eilen pelaa vitu huonoksi. Kyllä pelaa puuttuu, vähän pelaaja puuttuu, vähän pelaajaa puuttuu siellä, mutta... mutta mä uskon, että tänään JYP pitää pelaa paremmin pelaa tänä vuonna. Ja tässä vuonna vielä pelaa JYPiä ja pelaa, mutta otetaan tänään, no Jyväskylä pelaa Jyväskylä nyt, niin Kalpaa vastaa, JYP vastaa Kalpa, niin JYP hyrää Kalpa, hyrää tänään. Mutta en mä ymmärrä, miten siinä on se asia, mitä tekee. Itsekin on herännyt yhden aikaa, kello 12 eräsi just ja töitä pitää tehdä tänään vielä töitä tehdä ja huomenna on töitä vielä. Nyt viikon tää mökkiinä vielä. Tekee viikon töitä vielä. Okei, okay, mutta joo, tässä on ihan niin mitään JYPiltä miettiä. Näkee, milloin JYP on voittu. Spokkaan näkyy tuolla, se näkyy sitten ihan kalkutti. Mutta tässä on mun lempipelaaja, yksi lempipelaaja. Tämä mun lempipelaaja tämä. Nyt JYPistä. Tää asuu täällä päin, täällä sumia, siis syvälahaissa päin, jossain. Tuo on yhden tutulla. Mutta joo, sinne miettii, että mitä JYPin peliä ja mitä JYPillä, no... ai, minä JYPillä on lisää pelejä. Tutta. Mä en osaa sanoa varmuutta, mutta JYPi pelaa tänään hyvin, niin mä arvaan, mä en tiedä mitä JYPiä käy JYPillä. Mutta odotan mitä JYPillä käy tänään, mä arvaan JYPiä käy hyvin. Niin on itse... no minä pitää yhdeltä päivä on JYPillä peli perjantaina. Ja 10 päivä. Vastaa Ilves on 2 kertaa meidän perjantaina ja lauantaina. Mutta joo, mitä tänne on tyy... mutta joo, JYP pelaa tänään hyvin, pelaa tänään, mutta pakko pelata JYP pelata.
Mutta mä en pelaa jyppilä, ei huono pelaa jyppi, hyvä vastuuta oli. Nyt Ville oli huono, hyvä vastuuta, hän voi hävii sen. Mutta Ville ei voi minkään, sitten miettii mitä sitten muuten tekee jyppi nyt. Niin jyppi on nyt neljäs siellä, mutta se ei ole mitään haittaa. Ja sitten mitä muuta kieltä miettää, niin kaikki on ihan ok, mitä te tehdään tässä. Kaikki ihan hyvin jo. Ei mitään haittaa, jyppi on vielä neljäs siellä ja pitää Jyp ei saa tippua olevan siellä ollenkaan. Jyp pitää vähän nousta, vähän enemmän nousta. Nousta sitten. Ja sillä ei miettiä mitä Jyppillä nyt tapahtuu tänään, mutta tänään käy viiden aikaa näkee tänään. Kello tasaa viita. Alkaa pimpeli ja siihen mennessä mitä on kaikki hommat tehtyä. Ai vittu, nattuu kaikki tähän. Mutta joo. Mutta joo, kyllä pelaa hyvin. Joo, pelaa hyvin, pelaa. Mutta me mennään Jukurissa pelaa hyvin, Jukurissa pelaa hyvin, mutta Jyp on nyt aika hyvin. Liigassa vähän paremmin. Parempi joukkue hyppii vähän liigassa kuin Jukuri, mutta en pahoita Jukuri, teitä Jukuri vai. Juupaneja, joka ei totta, mutta Jyp on aika hyvin. Se on niin vaan hyvä, siinä on hyviä pelaajia Jypillä, ja mä en mahdollista sanoa, eikö Jyp hyviä pelaajia Jykulilla, mutta sitä vaan miettiä, mitä tekee kaiken. Mutta kyllä, se on nyt niin, että Jyp voittoo tänään, ja mulla oli Jehu Jypien lippu tuolla salossa. Eihän piivo laittaa soimaan. Siitä oli jo maailman. Mutta joo. Kyllä kaikki, mutta Jarpis kiittää. Nähdään vielä tänä päivänä, mutta moikka kaikille. Bye bye.